Moikka kaikki katselijat, mie olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan 4. Lego Indiana Jones läpipelujaksoa. Vai oliko tää 3. on, mä en muista enää jaksonumerota. Ei, kyllä tää taitaa olla 4. Ja joo, tuota viime kerralla me päästiin tää Kingdom of the Crystal Skull Part 1 lävitse ja nyt lähdetään pelaamaan tätä Part 2. Olin jo menossa sinne omieni aikoja, mutta joo, eikö haluta tästä tää tarina ja lähdetään katsomaan, että mistä tällä kertaa on kyse. Tämä on muuten huvittavaa, että aina tulee tämä sama latausanimaatio, ja että mä rakastan tuota sahalaitoista viivaa. Meidän ei kuitenkaan tarvitse sen enempää päällistellä sitä. Tässä samalla kun tämä alkukatsiini pyörii, niin mä avaan itselleni tuolta YouTube Creator Studion, jotta pääsen näkemään teidän kommentit. Tämä on muuten hyvin ihana tunne, kun mä en pysty käyttämään sormenjälkilukijaa, koska se ei jostain syystä tunnista näin ikään. Otetaan tuolta YouTube Studio auki ja katsellaan täältä. Pistän tuohon kommentit valmiiksi. Mutta joo, nyt oli kyllä tähän väliin aivan pakko nauhoitella taas video. Mä oon tosiaan, kuvaan tätä nyt heti sen seuraavana päivänä siitä edellisestä. On vieläkin siis vähän kipeänä, tänään tosin paljon paremmin. Mä oon koko aamun verran kirjoitellut esseitä. Mä oon jonkun tyylin 3 esseitä kirjoittanut. Mä söin äsken siiposin ja oli sille, että nyt on aivan pakko nauhoittaa video, mä en jaksa kirjoittaa enää yhtään enempää. Mutta joo, me ollaan jossain, mä en muista tämän paikan nimeä, mutta lähdetään pidemmittä puheitta katsomaan ensimmäistä tasoa. Me ollaan siis etsimässä kristallikalloa. Täällä Jones näyttää epähuomissa väärää kuvaa ja häntä me siis etsimme. Me ollaan täällä mä en tiedä miten tätä paikkaa pitäisi kuvailla, mutta mä taisin kutsua tätä pienenä nimellä Hullujen huone. Täällä on vähän mitä sattuisi. Oliko täältä siinä niinku elokuvassa joku mielisairaala tai vastaava? Nyt täytyy kyllä sanoa, että mä en oikeasti muista mikä tää paikka oli. Mua fiksummat saa taas korjata mitä mä meinaan, mutta tänne meidät sitten teljettiin ja tarkoitus olisi löytää tiemme ulos ja samalla ehkä löytää se kaveri, jota me olimme tänne tulossa etsimään. Mutta joo, se voi, että minä kyllä täytyy sanoa, että inhoan tätä, kun joudun olemaan kipeänä. Ja siis tänäänkin mulla ei sinänsä oo nytkään mitään sen isompaa. Tänään oli oikeastaan jo paljon parempi olo, mutta mä en viiti ottaa riskiä siitä, että mä sairastuisin vielä pahemmin, joten jäin nyt sitten vielä täksikin päivää kotiin. Ja eilen oli tosiaan kyllä semmonen, kun siinä koronatestissä kävin, että en sen jälkeen oikeastaan jaksanut muuta kuin pötkytellä sängyssä ja sitten nauhoitin illemmasta sen videon, mutta tänään olin jo siinä tilassa, että mie pystyn ihan helposti kuvaamaan videon ja sitten on nyt aamusta ja sain tehtyä näitä kouluhommiakin. Puhuminen näyttää kuitenkin olevan vielä vähän vaikeaa, mutta annetaan sen olla. Mutta joo, otetaanpa näitä kommentteja samalla, kun tää Matt korjaa tässä tätä meidän... Se oli joku generaattori selvästi. Mutta joo, tänne oli Are muun muassa kommentoinut, että mikä Lare on sun lempipeli, jos niin sanottua nostalgia-arvoa ei lasketa. Ja joo, mä tuohon vastasinkin tosiaan. Näistä kommenteista voisi muuten vielä sen sanoa, että mä tosiaan siis vastaan, jos te laitatte kommentin, niin mä vastaan ekaksikin jokaisen niistä ihan kommenttina tai kommentilla. Mä vastaan aina kommenttiin kommentilla siis. Mutta sitten jos se on hyvä kommentti sellainen, josta mä tuohon puhun videolla lisää, niin mä sitten nostan sen tässä videollakin esiin, niin kuin mä tein esimerkiksi nyt. Mutta joo, tosiaan, meikäläisen lemppari Lego-peli, jos ei nostalgia-arvoa lasketa, niin sen kyllä täytyy ehdottomasti olla tuo Lego The Undercover. Se on vaan sellainen, se on vaan hyvä peli. Se on niinku siis, se on oikeasti se on hyvä peli. Se ei ole vaan niinku hyvä Lego-peli, vaan se on myös oikeasti hyvä peli. Ihana tarina, upeat hahmot, mahtavaa backtrackkäämistä, loistavaa huumoria siinä pelissä. Sen vaan niinku kaikki toimii. Undercoverin mä oon pelannut mun vanhalle Larenolla 3-kanavalle joskus lävitte. Ja ehkä mä sen joskus tännekin pelaan. Tosiaan nyt tässä on tämmönen putsle, että jos me mennään liian lähelle avainta, niin tää... Mä en tiedä, onko tuo vanki, tää mikäli henkilö onkaan, niin ottaa sen. Ja sitten jos me halutaan pyljä se, niin meidän pitää käyttää meidän ruoskaa. Tää on semmonen putsle, että mä muistan, että mulla meni pienenä aivan himosti aikaa tuohon, koska siis... Tässä niinku on tavallaan kaksi, että sun pitää oikeasti ottaa tuo avain, mutta sä voit harjoitella tuon pullon ottamisella. Ja mä muistan, että kun mä pitkään luulin, että tuolla pullolla oli niinku oikeasti, että sillä piti tehdä jotain, sitten mä vaan hirveän nopeasti juoksin, että menee nyt, ja sitten mä olin kauhean vihainen, kun mä en onnistunut siinä puzzlessa. Voi, että pienenä sitä oli vähän huonompi näissä Lego-peleissä, mutta nykyään sitten tietää, miten tää toimii, niin ei mitään ongelmaa. Ja hei, meillä jäi rahaa tänne. Mä tykkään kaiken rahan kerätä, koska kuten tosiaan sanoin, niin pelaamme 100% tämän pelin, joten rahalle on tarvetta. Eipä meillä kyllä jäänytkään kuin tuo yksi boksi, mutta antaa sen olla. Mutta joo, siis on kyllä niinku oikeasti lukio osaa olla välillä rankkaa. Mulla on tässä jaksossa siis uskonnon kurssi, 2 historian kurssia ja äikän kurssi. Ja jokaisessa on ihan kauhia määrä kirjoitustehtäviä. Mä tänäänkin siis kirjoitin niinku yksistään niitä uskonnon varsinaisia esseevastauksia jo 3. Ja sitten mä tein paljon vielä pienempiä tehtäviä, että
kyllä sitä riittää, ja olisi vielä tietty loppupäivälle homma, että mä nyt nauhoitan tämän videon tähän väliin, että mä saan pikkasen selkeytettyä ajatuksia, koska kirjoittaminenkin on semmoinen, että vaikka mä oon siinä, siis mä voin ihan nyt myöntää, että mä oon ihan kohtuullisen hyvä kirjoittamaan, ja siis vaikka mä oon hyvä kirjoittamisessa ja mä tykkään siitä, niin silti siis ikinä ei saisi kirjoittaa kyllä 3 esseitä putkeen, se on aivan apua, mä en tiedä miksi mä tein sillä tavalla, ja tässä on muuten tämmönen hauska, että meidän pitää pomppia tänne, minkä liian trampoliinin päällä onkaan, niin sieltä tulee tuolta alta nuo kahvan osat meille. Ja sekin on muuten siis, nyt kun mä oon pelannut tätä Jones 2, niin siis mä en ole edes tajunnut, miten lyhyitä nämä tasot on, vaikka mä oon pelannut tämän pelin monta kertaa aiemmin läpi. Että nyt siis tällä läpipelun aikana mulla on tosi monta kertaa ollut semmonen, että ai mitä, oliko tää taso jo tässä? Että sekin tässä pelissä on kyllä älyttömän mukavaa, että tasot ei oo kauhean pitkiä. Toki on tässä muutama pidempikin taso, mutta tässä ei niin paljon ole. Ja nyt on tällainen pieni puzzle, että meidän pitää mennä tähän päälle. Ja nyt jos tuo Matt tajuaisi mennä tuohon seisomaan. Okei, meidän piti itse vaihtaa se. Siis se on näiden vanhempien Lego-pelien huono puoli, että tekoäly on ihan naurettava huono. Tosikaan just niinku, jos nyt oikeasti ajatellaan, niin tuo olisi osannut tuo, tai tuon tekoäly olisi varmaan tuon kakkospelaajan siis, joka jota okei, se tekoäly, niin sen olisi pitänyt todennäköisestikin osata automaattisesti mennä tuohon napin päälle, mutta se nyt ei sitä osannut, joten täytyy itse käydä se painamassa. Mutta joo, otetaanpa hei lisää kommentteja. Täällä oli tuota, mikä se olisi semmonen, jonka mä nostan videolle. Niin ja tosiaan sitä kysyin viime jaksossa, että missä järjestyksessä mie pelaan nämä tasot, niin siinä oli vähän vaihtelu. Osa oli sanonut, että meet tuota läpi niinku elokuvajärjestyksessä, osa sanoa, että menee vaan ihan siinä järjestyksessä läpi, jossa ne tasot sattuu niinku, tai mitä mä selitän. Osa sanoa, että menee läpi niinku elokuvien järjestyksessä, osa sanoa, että menee läpi siinä järjestyksessä, jossa ne tässä pelissä on. Mä teen itse sillä tavalla nyt, että mä pelaan eka tämän Kingdom of the Crystal Skullin, sen jälkeen kaikki loput järjestyksessä. Tuo on muuten ihana, kun toi yksi sininen kolikko jäi tuohon. Ja nämä ukkelit on tulossa kovaa kyytiä meidän perään, me saatiin kivasti kartta. Matt sai harjattua hiuksensa ja nyt ikkunasta ulos karkuun. Toi oli aina jotenkin tosi tyylikkään näköinen. Mä tykkäsin pienenä tosi paljon tuosta, kun vaan pamautetaan ikkunan läpi. Ai vitsi, tulee hyvä fiilis. Ja ei jäädä nyt tosiaan tänne niinku overworldiin hajottamaan mitään. Nuo jää kaikki sitten backtrackkäysvaiheeseen. Mä oon itse tykännyt siis niinku Lego-pelien kanssa tehdä aina sillä tavalla, että mä niinku pelaan ne tavallaan kahdessa osassa läpi. Että ekaksi on se niinku perus tarinankeräys, tarinaosa. Siinä mä en vielä hajota oikeastaan yhtään mitään muuta kuin tasoista kerään rahaa. Mutta jos pelissä on vaikka kaikkia minikittejä tai muita vastaavia, jo tässä Jones 2 ei ole, niin niitä mä en kerää ekaksi. Ekaksi mennään tasot ihan vaan normaalisti läpi, ja sitten tullaan vielä uudestaan backtrackkausvaiheessa, jolloin ne kaikki kerätään. Mä oon tykännyt kanssa tässä Jonesissa tehdä sille, että mä en tarinan aikana tutki tätä overworldia yhtään, että mä etän sen sitten vasta loppua kohden sinne backtrackkausvaiheeseen. Ja tosiaan joo, sitä facecamista, tää jonka te näette täällä, hei kaikki, tykkään aina vilkutella facecamille menemään, niin sen mitä siitä olitte sanoneet, että sekin on nyt oikein mainittu facecam, ja joo. Mä tosiaan teen siitä ekan jakson verrattuna pikkasen pienemmän. Ja sitä on kova kaveri harjaamaan hiuksiansa. Ja pelkää myös lepakoita. Me ollaan nyt tosiaan täällä katakombeissa. Tai ainakin mä luulin, että nämä on katakombeja, eli siis niinku hautoja. Ja kyllä nyt on parempi jo olla katakombeja. Siis tää on, mä muistan, että siinä elokuvassa Kristallikallon valtakunnassa mie pelkäsin ihan himona tätä kohtaa. En tykännyt siitä en niinku yhtään. Ja tuli muuten noista Jones-elokuvista mieleen. Mä en muista missä jaksossa se oli, mutta mun mielestä, millähän nimellä, olikohan Kapina Place, oli kysynyt tuolla kommenteissa, että mistä nämä Indiana Jones-elokuvat nykyään niin kuin pystyy katsomaan. Ja siis täytyy sanoa, että mäkään en itse asiassa, siis kun mä luulin, että ne näkisi Disney Plusasta, ja mä vastasinkin siihen, että Disney Plusasta, mutta kun mä kävin itse katsomaan sen, niin niitä ei tosiaan pysty kyllä, niitä ei kyllä ole siellä Disney Plusassa, mikä on outoa, koska nämä on kuitenkin niin kuin Disney-omistuksessa siinä, missä Star Warsitkin nykyään, koska nämä on niin kuin LucasArtsin tuottamia elokuvia. Että mä en itse asiassa edes tiedä, koska siis Netflixissä on aina aika ajoin ollut joitain Jones-elokuvia nähtävillä, mutta mä en ole varma, onko tällä hetkellä itse asiassa mitään. DVD:ltä niistä kai pitää katsoa tai yrittää jostain netin syövereistä kaivella. Itse toki en kannata piratismia, että hommatkaa levyillä, jos haluatte. Tai itse asiassa, mutta YouTubestahan ne pystyy näkemään, kun siis YouTubellahan on se, mikä se on se niiden YouTube Movies, kunhan se niiden elokuvan sydämin nimi on. Tuolla on nyt kyllä ongelmia tuolla Matsilla. Tässä on muuten siis hauska kikka tässä pelissä. Lapio on kaikkein paras ase. Sillä pystyy kimmottamaan asioita taaksepäin, ja se tekee myös huomattavasti enemmän damakea kuin mikään nyrkit tai ruoskat tai vastaavat. Lapiot ja sitten hei, siinä on vielä vastustaja, tule tänne sieltä. Mä oikeasti pystyin tekemään tolla tavalla, lol. Nyt sua voi kolauttaa lapiolla kalloon, hei.
Ai täällä on vielä lisää poppoota. Nyt mulla on mietitty, että mihin se maht oikein meni. Okei, sieltä se tulee. Ja siis, tää sinänsä ei ole vaikea tää peli, mutta jos tässä jää paikoilleen seisoskelemaan liian pitkäksi aikaa, niin siinä kyllä ottaa kyniin aika äkkiä, varsinkin kun vastustajia on joku 100 000 täällä. Mutta joo, Lapio, se on kyllä, mä aina pienenä tykkäsin sitä, kun Lapiolla tekeekin yhtäkkiä enemmän damagea kuin tällä Jonesin klassisella ruoskalla, koska tietty pienenä tahto aina pelaa itse Indiana Jonesilla, mutta kun se ei ole läheskään tämän pelin paras hahmo. Mutta joo, otetaan vielä kommentteja. Mitäs täällä oli tullut vielä jotain sellaista, kun mä kattelin, että joku olisi tullut. Täällä oli kysytty, että mistä tunnet Luukin. Ja se ja siis joo, tosiaan toinen semmonen kommentti, joka on muuten, mä puhun tästä hetken kuluttua lisää, mutta se mä vastaan eka tuohon. Sori, nyt mä selitän taas ihan meni. Kaksi semmoista, eka oli tullut tuo, mistä tunnet Luukin kommentti. Vastaan siihen nyt ekaksi. Voi ette, kun voi olla puhuminen hankalaa. Mutta niin, mä oon tosiaan siis Luukia seurannut sen mitä se on tehnyt videoita nyt joku 5 vuotta, 4 vuotta. Voi olla, että mulla menee vuosiluvut ihan väärin, mutta kuitenkin käytännössä siitä asti, kun Luuki on tehnyt videoita, niin mä oon aina seurannut häntä, ja sitten mä oon jutellut Luukin kanssa tosi paljon, niin siitä tunnen hänet. Emme ole mitään veliä tai vastaavia, niin kuin joku joskus luuli. Ja sitten toinen tosiaan nyt semmoinen yleisesti toistunut kysymys on tuo, että laitatko videoihin mainoksia, milloin näihin tulee mainoksia ja muuta vastaavaa, tommonen tavallaan, että miten voi tukea sun kanavaa tyylinen. Niin noista mainoksistahan mä tosiaan puhuinkin, että en aio, vaikka joskus mulla olisikin mahdollisuus kaupallistaa mun kanava, ei tuki siis tällä hetkellä, mutta jos joskus olisi, niin en aio sitä tehdä. Mutta niin. Ja yleensäkin niinku siis tuo kanavan tukeminen on vähän niinku, siis se on tosi hienoa, että ihmiset tahtoo tavallaan niinku rahallisesti tukea tätä, että katsoisivat mainoksia mun videoissa, ja joku on kysynyt joskus, että voiko sulle lahjoittaa tai jotain muuta vastaavaa. Niin tosiaan siis kaikkiin tommosiin mulla on aina sama vastaus, eli ei voi. Mä en edelleenkään koe, että mä tahtoisin saada YouTubesta mitään niinku rahallista korvausta. Tää on mulle harrastus, ja mun mielestä niin kauan kun mä en saa tästä mitään erillistä korvausta, niin tää pysyy mulle kaikkien parhaiten harrastuksena. Jos kuitenkin nyt ihan niinku välttämättömän mahdottomasti tahotte katsoa, tai niinku katsoa kun tukea tätä mun kanavaa jotenkin, niin ehkä kaikkein paras ratkaisu on se, että jaatte tätä kanavaa eteenpäin. En toki siis mitenkään en pyydä, että jakaisitte kanavaa, tai on, että jos nyt joku oikeasti tahtoo vielä niin kuin erikseen tukea. Et siis sekin jo, että te niin kuin yleensä katsotte näitä videoita ja kommentoitte, se on niin kuin pääasia. Että jos niin kuin jotain tavallaan tahtoo tehdä, mikä tuo mullekin tosi hyvän fiilis, niin kommentoikaa videoihin. Kommentit on aina paras asia, jota videosta voi saada. Mutta sitten jos joku vielä enemmän tahtoo tehdä, niin saa tosiaan kaverille jakaa tätä kanavaa. Et sillä tavallahan kanava kasvaa tavallaan. Mulla tosiaan tilaajamäärällä ei ole mulle ei yhtään mitään väliä. Mulla on aivan sama, että katsooko näitä 1 vai 10 vai 100 ihmistä. Mä teen samantyylisiä videoita siitä huolimatta. Mutta joo, nyt saadaan rakennettua täältä tämmönen joku, mä en tiedä miksi tätä pömpeliä pitäisi kuttua, mutta siellä on meille kristallikallo, jota olimmekin etsimässä. Otetaan se kästeen. Peli. Okei, hyvä. Mä sain, että tää peli olisi kaatunut tuohon. Ja nyt täällä on näitä, siis mä en tiedä, onko nää nyt jotain alkuasukkaita, jotka ei tykkää siitä, että me pummottiin kristallikallo. Ja Indiamat on hieman hidasälyisiä. Niille kesti hetki tajuta, mutta joo, nyt lähdetään tuon ukkelin perään. Mä muistan tän reitin sen verran hyvin ulko, että nyt mun ei pitäisi enää kuolla tähän. Mä oon pienenä tunaroinut jonkun 100 miljoonaa kertaa tähän niin kuin kohtaan, koska tää on oikeasti kohtuu haastava. Ja se tuo ovi, nyt mä pääsin sitä kummallakin kerralla ekana, mutta mä muistan, että kun mä pienenä pelasin, niin ai sakkeli, mä en osannut niin kuin hahmottaa syvyyttä, eikä koskaan päässyt siitä läpi. Onneksi mä en kuollut tuohon, ei ollut kaukana. Ja tää paikka, nää katakombit, nää niinku kuhisee skorpioneja täynnä, en pidä siitä. Skorpionit eivät ole kovin mukavia, ne ovat nimittäin varsin myrkyllisiä. Ja täällä niitä on ihan riesaksi asti, niin sanotusti. Ja nyt tosiaan siis, mä en muista, että selittikö se elokuvaakaan koskaan, mutta täällä nyt vaan yhtäkkiä on ihan hirveä määrä skorpioneja. Ja tässä päästään muuten näkemään tämän kristallikallon voima, koska nyt kun me tää kaveri pitää kristallikalloa kädessä, niin se on niinku, tai nuo pelkää nuo skorpionit sitä. Ja ne ei tee damakea siihen, ja nyt tää on maailman paras boss fight, mä hakkaan Lapiolla niin pitkään, että se, ai pahus, mä kuolin. Tässä täytyy niinku pysyä tuon vastustajan lähellä koko ajan, koska sä muuten itse kuolet noille skorpionille, koska ne tosiaan ovat myrkyllisiä. Mutta tässä vaan odotellaan ja sitten hakataan vastustajaa Lapiolla. Tää on hyvin hieno boss fight. Ja jos sen saa pudotettua tänne alas, niin se on kaikkein parasta, koska täällä se on mahdollisimman vähän niinku ongelma sulle. Niin kauan kunnes se sitten juoksee toki takaisin ylös, mutta sitten sä voit vaan kiivetä sen perässä. Mä ite muuten yleensä tykkään aina tuota puolta hypätä, koska mä oon niinku hirveän ongelmissa, jos mä yritän hyppää suoraan niinku tuonne tota kautta. Olipas harvinaisen huono demonstraatio asiasta, mutta se nyt toimii. Mutta joo, otetaan vielä, tai pari kertaa, jos mä saan lyötyä tuohon Lapiolla, niin
kaatuu tuo vastusta ja siihen sinne meni. Ja hän juoksee karkuun ja pudotti kristallikallon meille. Taso lävitse loistavaa. Ja siinä tulikin sitten nähtiin taas lisää tätä kristallikallon voimaa. Tosiaan tästä oli jätettykin pois se kohtaus, mutta siinä oikeassa niin kuin elokuvassa, kristallikallon valtakunnassa siis, niin Mattia pistää semmonen iso skorpioni, sitten Jones on silleen, että apua, sinua pisti skorpioni, minkä kokoinen se oli. Se oli aivan valtava. Sitten Jones vaan toteaa, että joo, ei sitten mitään hätää. Pienet skorpionit ovat kaikkein vaarallisimpia. Mutta joo, hei, nyt kun saatiin 2 tasoa lävitte, niin me voitaisiin lopetella tähän jakson Lego Indiana Jones 2 läpipeluuta tähän. Eli tässä välissä kiitti kovasti kaikille, että katsoitte tämän jakson. Jos piditte, niin muistakaa ehdottomasti jättää tykkäys tälle videolle. Kommentoikaa videon kommentteihin kaikkia kivaa, jotta mä voin vastata niihin ja nostaa niitä myös tänne videolle niitä kommentteja. Ja jos tosiaan tahotte, niin kanavaa saa jakaa eteenpäin kaverille. Mutta tässä välissä ei mulla enää muuta. Tulevaisuuteen saakka, mie olin Lauri. Me nähdään silloin ja sinne saakka. Se olisi mun puolesta vaan, että morjens!